No niin, se on päättynyt tässä taas moro ja tänään ollaan tultu Valmet Gamingin tiloihin niin kuin mä lupasin. Ja tosiaan sen verran täytyy Valmet Gamingista sanoa, että se on ihan vitu hyvä jätkä. Ja me ollaan tunnettu 7-vuotiaasta asti ja sori ihmiset, nyt mä kuvaan kännykällä ja mä en todellakaan tiedä minne mä kuvaan. Mut ei sillä niin väliä. Muistakaa, että kuulette mun äänen, se on pääasia. Ei tätä rumaa naamaa pysty muutenkaan paljon näyttämään. No niin, takaisin aiheeseen. Elikkä me ollaan tässä Valmet Gamingin kanssa suunniteltu, että mä saisin pikkuohjelman tonne Valmet Gamingin nimen tai kanavan alle. Ja mä halusin kommenttia, että mitä mieltä te ootte siitä. Mut jos ette laita kommenttia, niin mä tein se silti. Haha. Mitäs tästä sanotte? Eikö se ookin kiva? Niin, mä tein asiat oman pään mukaan.